Jos kerran julkisesti homoilee, niin pitää vähän kestääkin kuittailua. Mikä asiantuntija sinäkin luulet olevasi? Töissä kuitenkin jossain Sivan kassalla. Mä katsoin kuvista, että sullakin on lapsia. Mä en tajua, miten tommonen tyhjäpää voi kasvattaa ketään. Elämänkoulun kasvatit siellä taas huutelee. Mä en oikeasti usko, että ketään haittaa, vaikka sä vetäisit itses hirteen jo tänään. Mä kyllä toivon, että sä kuolet. Tämmönen keskustelu on valitettavan normaalia tänä päivänä, varsinkin internetin julkisilla keskustelufoorumeilla. Olemmeko unohtaneet keskustelutaidot kokonaan vai olemmeko koskaan osanneetkaan kuunnella muita? Tänään keskustellaan keskustelusta. Vieraanamme antropologi Anna Haverinen sekä YouTubesta tuttu videobloggaaja Sonja Hämäläinen alias Soikku. Tervetuloa dialogiin. Tervetuloa. Heti kättelyyn tässä ruudun alareunassa näkyy meidän sometilit. Tulkaa seuraamaan, ottakaa osaa keskusteluun. Me pyritään parhaamme mukaan tarjoamaan jonkun sortin järkevä keskustelualusta, missä voidaan jakaa ajatuksia tästä jaksosta tai ihan mistä tahansa muusta. Me vastaillaan siellä kyllä. Tervetuloa meidän ensimmäinen vieras, antropologi Anna Haverinen. Kiitos paljon. Sä oot antropologi. Pystytkö tiivistämään, mitä sä käytännössä siis teet? Mä oon tutkija ja mä tutkin sitä, mitä ihmiset tekee. Mitä he sanoo tekevänsä, miksi ne tekee ihan eri asioita, mitä he sanoo tekevänsä. Ja mä oon erikoistunut nimenomaan internettiin. No, tänään puhutaan keskustelukulttuurista, suomalaisesta semmosesta, niin millaisia keskustelijoita suomalaiset on? No se vähän riippuu, mistä katsotaan. Jos katsotaan jotain tiettyä kommentointipalstaa tai keskusteluyhteisöä, mutta sekä hyviä että huonoja. Media monesti nostaa esille vaan ne huonot esimerkit, mutta kyllä me osataan ihan hyvin keskustellakin. Jos miettii Suomea tällä hetkellä, niin onko täällä paljon semmoisia asioita, mistä olisi syytä keskustella enemmän? No varmasti olisi moniakin asioita. Meillä nyt on onneksi aika avoin keskustelukulttuuri. Meillä ei ole mitään sen tyyppistä sensuuria, mitä esimerkiksi joistain sitten maista saattaa löytyä. Että siinä mielessä ehkä se on enemmän sitä, että miten niistä asioista keskustellaan. No mainitsitkin tuossa, että on suhteellisen avoin keskustelukulttuuri. Minkälaiseksi sä muuten koet suomalaisen keskustelukulttuurin tällä hetkellä nimenomaan? No se on nyt polarisoitunut aika paljon siihen, että nostetaan tällaiset niin kuin negatiiviset esimerkit tapetille ja aika kärkkäästi lähdetään henkilöimään tiettyjä mielipiteitä ja nostetaan esille jotain tämmöisiä niin kuin lokaa ja muuta tällaista. Että se samalla myös rajoittaa sitä tietyn tyyppistä keskustelua, että sitten nämä ihmiset, jotka oikeasti haluaisi viedä jotain asiaa eteenpäin tai olisi oikeasti niin kuin asiantuntijoita, niin he jättäytyy sitten sanomatta. Eli he eivät jaksa lähteä siihen rumbaan mukaan. Voiko keskustelukulttuurin polarisoituminen olla uhka ihan meidän sisäiselle turvallisuudelle? Voi mahdollisesti olla. Kuitenkin se, että meillä on nyt nähty esimerkkejä siitä, että esimerkiksi miten vaalituloksia pystytään manipuloimaan ja miten esimerkiksi media pystyy tietyllä viestillä manipuloimaan erilaisia näkökulmia, joten tämmöinen niin kuin kriittisyys just sen suhteen, että kaikki mitä netissä on tai mitä edes painettuna on, niin ei välttämättä ole totta. Vihapuhe on yksi erittäin oleellinen aiheeseen liittyvä asia ja myös sisäministeriössä ollaan tietoisia tästä mahdollisesta turvallisuusuhasta. Meidän toimittajat kävi haastattelemassa sisäministeriön kehittämispäällikköä Tarja Mankkista siitä, mitä sisäministeriö käytännössä tekee keskustelun rauhoittamiseksi. Sisäministeriö ja poliisi on tehnyt viime vuosien aikana enemmän töitä vihapuhetta vastaan. Internetin takia vihapuheen ehkäiseminen on nykyään kuitenkin haasteellista. No vihapuhehan sinällään on vanha ilmiö. Ensimmäinen valemediakin on perustettu jo 1800-luvulla ja vihapuhetta on aina ollut. Mutta nyt kun tuli internet, niin sehän niin kuin, ilmiö on vanha, mutta nyt on ihan uudet tehokkaammat välineet levittää sitä. Mehän ei täällä ministeriössä sillä tavalla niin kuin yksittäisiä tapauksia käsitellä. Et me tehdään tätä kansainvälistä yhteistyötä, me tehdään lainsäädäntöä, osallistutaan kansainväliseen yhteistyöhön, tehdään strategioita ja ohjelmia, joita sitten esimerkiksi niin kuin sisäministeriön hallinnonalalla poliisi laittaa toimeen.
kun oli tämä Asema-aukion tapaus silloin syyskuussa 2016, niin silloinhan hallitus päätti, että väkivaltaisia ääriliikkeitä ja vihapuhetta vastaan pitää niin kuin tehdä tarmokkaammin työtä niitä vastaan. Ja sen jälkeen poliisi perusti tuon Helsingin poliisilaitoksen yhteyteen sellaisen valtakunnallisen yksikön, joka nimenomaan keskittyy viharikosten tutkintaan, ja iso osa niistä rikoksista on laitonta vihapuhetta. Ja näitä on menossa nyt oikeudenkäsittelyyn huomattavasti enemmän kuin aikaisemmin. Se, missä mä olen vähän huolissani, on aikuiset. Että mehän aina sanotaan, että nuoret tekee sitä ja nuoret tekee tätä ja voi kauheata. Mutta että mä poliisiltakin kysyin, että mikä on tyypillinen niin kuin vihapuheen levittäjä. Niin se on sellainen 30 oleva mies. Mutta siellä on myös naisia joukossa. Että ei nuoret välttämättä, nuoret on paremmin hollilla tässä kuin aikuiset. Ja se iso kysymys on se, että millä me saadaan näille aikuisille jotain niin kuin, tavallaan sitten tolkkua tässä hommassa. Mankkinen puhuu tuossa äskeisessä siitä, että miten vihapuhe itsessään on vanha juttu, mutta internet on tuonut tosiaan uudenlaisia välineitä sen levittämiseen. Niin mitkä on sun ajatukset tästä? No tämähän on se, että meillä on tämä teknologia ollut hirveän vähän aikaa. Ja ylipäätään tämä tämmöinen, mä en nyt varsinaisesti pidä termistä diginatiivi, mutta kyllähän se pitää ihan paikkaansa. Eli se, että meillä on 90-luvulla ja 2000-luvulla syntyneet nuoret, jotka on syntyneet tämän teknologian kanssa, he ei tiedä niin kuin mistään muusta. Et mä oon itse siinä just rajoilla 80-luvun alussa syntynyt, mutta mä muistan kyllä äärimmäisen hyvin vielä sen, että minkälaista oli ilman nettiä. Tai miten sitä ylipäätään, minkälaista se oli joku 90-luvun netti esimerkiksi. Että se on aivan eri asia, mitä me puhutaan tänä päivänä. Et tässä on selkeästi tämmöinen sukupolvien välinen kuilu, mutta se ei pelkästään johdu siitä. Siinä on myös paljon muita tällaisia poliittisia, sosiokulttuurisia tekijöitä, että se ei ole pelkästään se, että tätä nyt ei vaan osata käyttää tätä teknologiaa oikein. Niin tosiaan nuoret on niin kasvaneet sen teknologiaan kiinni, että he lähtökohtaisesti jotenkin osaavat toimia sen kanssa. Voidaanko sanoa, että tietynlaiset ihmiset suoltaa vihapuhetta, että keitä nämä vihapuhujat ikään kuin ovat? No, tämä jakaa tutkijoiden kesken hirveän paljon mielipiteitä ja mun havaintojen mukaan on olemassa 3 ihmistyyppiä. On olemassa trollit, jotka nimenomaan nauttii sitä semmoisesta pelistä ja leikistä, mitä se vihapuhe voi itse asiassa niin kuin mahdollistaa. Sitten on nämä toiset ihmiset, jotka näkee sen semmoisena keinona päästellä vaan höyryjä. He ei ajattele sitä sen kummemmin ja he ei välttämättä edes palaa takaisin uudestaan siihen aineistoon, mitä he on sinne sitten suoltaneet. Ja sitten kolmantena on nämä tämmöiset ihmiset, jotka kokee, että tämä keskustelu on nimenomaan tyypillistä verkkokulttuuria ja sen pitäisi olla oikeutettua ja sen estäminen tai rajoittaminen on jollain tavalla jopa sananvapauden vastaista. Vähän jo mainitsitkin asiasta, mutta vielä tarkemmin. Kuinka tietoisia, sanotaan, suomalaiset ihmiset, jotka ei ole välttämättä kasvanut niitä internetin kanssa, vaan nyt vähän yrittää opetella sitä. Kuinka tietoisia he ovat siitä, että kaikki heidän puheensa on oikeasti julkisia tuolla netissä? Mun käsityksen mukaan äärimmäisen vähän. Eli tässä vaikeuttaa se, että nämä palveluntarjoajat muuttaa myöskin näitä asetuksia koko ajan ja se voi olla, että se on niin monimutkaiseksi tehty se, että ymmärtää se, että kenelle tämä kaikki näkyy. Onko se sitten Facebookissa tai Twitterissä tai Instagramissa. Ja sitten toinen on myöskin se, että ihmiset suhtautuu nettiin, esimerkiksi vaikkapa Facebookiin sillä tavalla, että he puhuu siitä tämmöisellä termeillä kuin minun seinäni tai minun Facebookissani, mikä kertoo hirveän paljon siitä, että millä tavalla me ymmärretään, että siellä on semmoinen minun oma tilani, johon minä tuotan sisältöä ja sitten sitä ei välttämättä ymmärretä, että siellä on myös parhaimmillaan tuhansia ihmisiä, jotka näkee sen myös heidän omana tilanaan. Eli tämä on hirveän monimutkaista ja meidän kognitiivinen kapasiteetti ei välttämättä riitä siihen, että me ymmärretään tämä monimutkaisuuden, että se on oikeasti verkko. eBrand Suomen tekemän tutkimuksen mukaan nuoret keskustelevat pienissä ryhmissä sosiaalisessa mediassa huomattavasti enemmän kuin näillä julkisilla sosiaalisen median fiideillään. Me käytiin tuolla Helsingin medialukiossa kysymässä nuorilta, että mitä he uskaltavat sanoa ja missä. Uskaltaisitteko te sanoa teidän mielipiteen jostain arkaluontoisesta asiasta esimerkiksi koulussa tai netissä, niin kuin liittyen vaikka maahanmuuttoon tai mihin tahansa arkaluontoiseen asiaan? Uskaltaisin, mutta emme ihan kaikkea nettiin sanoisi, mutta esimerkiksi kavereiden kesken kyllä mä sanoisin oman mielipiteen. No en, koska siinä on sitten kuitenkin aina se tietynlaiset riskit ja varsinkin ehkä nimettömänä saattaa. Joo. Miltä susta tuntuu, että minkälaisia ne riskit on? Saattaa tulla jotain kiusaamista ja ei sitten tietenkään mitään
hyvää seuraa. Missä yhteydessä sä et kokisi turvalliseksi sanoa omaa mielipidettäsi keskustelussa? Niin kuin en varsinkaan netissä. Niin, tervetuloa myös toinen vieraamme Soikku. Kiitos. Miltä näiden nuorten vastaukset vaikutti? No, musta tuntuu, että nuoret on kyllä aika fiksuja tuolla netissä, kun niillä on ne yksityiset sometilinsä Instagramissa sun muussa, että siellä sit uskaltaa sit ehkä kavereiden kesken sanoakin asioita, mutta itse kun sisällöntuottajana jotenkin haluan myös kannustaa siihen, että jos jotain ihmistä kiinnostaa kertoa omia mielipiteitä tai ottaa kantaa asioihin, niin kyllä silleen niin kuin saa tehdä, eikä tarvitse pelätä myöskään sitä vihapuhetta, vaikka se on nykyään ihan tosiasia, että sitä tapahtuu siellä. Mutta. No sä oot pitkään tehnyt videoita ja sulla on paljon tilaajia, ihmisiä, jotka katsoo sun videoita. Voit sä itse puhua kaikesta netissä? Ihan rohkeasti. No joo, no se riippuu siitä, että mistä mä just haluan puhua. Et mä oon tosi tietoinen siitä, että mua seuraa monet nuoret. Ja mä haluan kuitenkin myös jakaa tai ottaa kantaa asioihin, mutta sitten mä en halua kertoa liikaa itsestäni ja omista yksityisistä asioistani. Mutta mä koen, että kyllä mä voin kertoa mitä mä haluan, jos mä pystyn itse vastaanottamaan kaiken siitä negatiivisen myös. Ootko sä sitten saanut törkeitä kommentteja siellä ja miltä ne on tuntuneet? Joo, totta kai tulee oikeastaan varmaan päivittäin, mutta ei niitä enää huomioi. Sit jos sieltä tulee joku selkeästi omalla nimellään ja sieltä tulee jotain tosi pahaa tekstiä, niin sit siihen kyllä reagoi aika vahvastikin. Saattaa jäädä miettimään vähäksi aikaa, mutta kyllä mä koen, että mä oon vähän kasvanut myös siihen, että mä en ota kaikkea niin tosissani ja mä tiedän sen, että mun seuraajat ei tunne mua oikeasti. Että mä tiedän itse täysin, että kuka mä oon ja ei tarvitse uskoa kaikkea. Sen kautta varmaan osaa just laittaa ne oikeaan lokeroon, ne ikävätkin kommentit. Voisiko sosiaalisen median kanavat toimia hedelmällisenä keskustelualustana ja jos vois, niin millä tapaa? No niin kuin mä toivon sitä todellakin, että voi ja kyllä mun mielestä voikin, että YouTubessakin on paljon tubettajia, koko ajan nousee uudet sisällöntuottajat, paljon nuorempia alkaa tekemään videoita, niin kyllähän se on siellä myös fiksua ja kyllä nuoret osaa ton homman, mutta sitten tietenkin on niitä anonyymejä trolleja ja sitten on niitä, jotka ei ehkä vielä niin nuoria, jotka ei osaa kyseenalaistaa myös sitten noita typeriä kommentteja. Mutta kyllä mä uskon, että siellä on tilaa sellaiselle ihan fiksulle meiningille, niin kuin netissäkin totta kai ja onkin, mutta pitää olla varuillaan ja tietää mihin ryhtyy. Tuntuuko susta, että siitä kun sä aloit tekemään videoita, niin tänä päivänä myös sun katselijat on jotenkin tietoisempia tästä kaikesta? Joo, siis ehdottomasti, että mitä enemmän tulee koko ajan tietenkin. Esimerkiksi sisällöntuottajia ne tietää myös sitten, että millaista se on. Ne on tosi tarkkaavaisia. Musta tuntuu, että mun seuraajat, kun ne on keskimäärin ehkä 13-18-vuotiaita, niin he on oikeasti ihan ammattilaisia tuolla netissä sinänsä. Että tietää kyllä, osaa nähdä sen, että mikä on esimerkiksi mainos ja mikä on milloin tavallaan vähän huijataan vaikka katsojaa tai osaa kyseenalaistaa, että kyllä koko ajan kasvaa tietoisuus tietenkin. Ja hyvä niin. Ihmiset etsii hedelmällisiä keskustelualustoja totta kai muualtakin kuin internetistä ja se on hyvä asia, että semmoisia on myös tarjolla. Me käytiin tutustumassa Helsingin Maskotissa järjestettyyn Poetry Connectionin runo- ja keskusteluiltaan. Lavarunaus edustaa tasa-arvoa joka suhteessa. Se edustaa sananvapautta, positiivista keskustelukulttuuria, positiivista kommunikointikulttuuria. Vuorin ajatuksissa kädestä lukee. Mitä se sanoo, kun en mitään kuule? Mitä se tuntee, mitä se tahtoo, kun en mitään tunne? Ehkä vähemmän tällaisista poliittisista aiheista, toki niitäkin on sivuttu, mutta sitten on ollut paljon esityksiä, varsinkin just näissä open mic-osioissa, joissa aiheina saattaa olla sellaisiakin jopa hiukan arkaluontoisia ja henkilökohtaisiakin aiheita, niin kuin vaikka seksuaalinen suuntautuminen tai sitten väkivalta tai kokemukset väkivallasta tai muut tällaiset vastaavat aiheet. Family is painful as if a dagger ran through your heart. Getting to live in another country, speaking. Lavarunous toki on siinä on se tietty avoimuus, että sinällään se on mahdollisuus monenlaisille äänille, mutta
kyllä mä sanoisin, että se on kuitenkin niin myös henkilökohtaisesti, joka ne tekee sitä omilla kasvoillaan. Että sitä tavallaan, siinä ehkä säilyy tietty tasokkuus sit kuitenkin pääosin ainakin. Ja niin, että se on jotenkin usein enemmän henkilökohtaisempaa ja se myös tavalla ehkä myös voi koskettaa myös kuulijoita enemmän. Tässä on aina se vuorovaikutus yleisön kanssa, että tämä nimenomaan ei ole mitään monologiaa tuolla, vaan siinä on aina se vaikuttaa, jokainen ilta on erilainen ja aina se yleisö pääsee mukaan haluamalla tavalla osallistua siihen, niin se on tosiaan niin kuin se hienous tässä, että se vuorovaikutus on tosiaan läsnä. Ja näissä tilaisuuksissa on aina ollut hyvin kannustava ilmapiiri ja sellainen todella, että on niin kuin tilaa jokaiselle omana itsenään, että saa tuoda itselle tärkeäksi kokemiaan asioita esille, niin kyllä se on tuntunut semmoiselta, että se on rohkaisevaa ja aina on saanut semmoista hyvää myöskin palautetta niistä sitten, niin kyllä se on, että ei tarvitse sen puolella miettiä, mitä nyt pitäisi sensuroida, vaan koen, että niin luotetaan myös jokaisen arviointikykyyn siinä esiintymisessä. Runoillassa jokainen saa tosiaan sanoa mitä haluaa ja vihapuhe loistaa poissaolollaan. Voiko tälleen taiteen keinoin ilmaista itseään vapaammin ja jos voi, niin miksi? No se on tietenkin se, että se on tietynlaista teatteria, että se on taidetta, niin se on siinä mielessä, että harvoin yleisö lähtee henkilökohtaisesti hyökkäämään taiteen edustajaa kohtaan. Sitäkin on varmaan nähty. Stand-up on hyvä esimerkki siitä, että yleisö saattaa jopa buuata esiintyjän pois lavalta. Mutta kyllä se on siinä mielessä semmoinen niin kuin oma, jopa tämmöinen ehkä vähän maaginen tilansa se lava. Että se on tietyllä tavalla turvallinen, jossa sitten ihmiset jakaa sen saman käsityksen siitä, että mitä me ollaan tässä tekemässä, mitä tässä seuraavaksi tapahtuu, miksi me ollaan täällä. Totta. Mitäs Soikku? Mitä mieltä sä oot? No mä nyt yhdistän tavallaan ehkä ton taiteellisuuden nyt siihen, mitä mä teen, niin osaan siitä puhua enemmän, mutta joo, siis kyllä mä koen, että on ehkä helpompi sit jonkun tavallaan kanavan kautta tai sellaisen tekemisen kautta sit kertoa ehkä henkilökohtaisia asioita, että just ton asian niin kuin myötä. Netissä varsinkin, niin kuin ollaan monesti jo todettu, niin keskustelu voi äityä kunnon taisteluareenaksi. Onko sille mitään tehtävissä? Äärimmäisen hyvä kysymys. Sillähän on yritetty tehdä vuosia jo kaiken näköisiä erilaisia. On ollut kampanjoita ja kaiken näköisiä tämmöisiä erilaisia asioita. Moderointihan on yksi tyypillinen tapa estää vihapuhetta tai sen leviämistä, mutta siinäkin on se kysymys, että tapahtuuko se etukäteen vai jälkikäteen ja miten se vaikuttaa sitten sananvapauteen ja niin edelleen. Tästä on muodostunut niin tällainen osa meidän tapaa käyttää verkkoa, että se on jotenkin tuntuu olevan niin kiinteä osa verkkokulttuuria, että se vaatisi sellaisen omanlaisensa siirtymisen siihen, että ihmiset suurin massoin lähtee muuttamaan sitä omaa käyttäytymistään ja nostamaan esille nämä tämmöiset epäkohdat, ilmiantamaan näitä tällaisia henkilöitä, jotka nimenomaan väärinkäyttää tätä teknologiaa. Joo, no mä oon niinku samaa mieltä sinänsä, mutta sit esimerkiksi tuollainen ilmiantaminen saattaa myös syöttää sitä, että sitten, tai niinku ruokkii sitä, että sitten lähdetään enemmän oikein, niinku trollit tekee sitä monesti, mutta ehkä sellainen tietoisuuden kasvaminen yleensäkin. Ja tietenkin, jos tietoisuus kasvaa enemmän, niin sitten myöskin sitä aletaan vastustaa niin kaikkea. Sitten varmaan vihapuhe myös kasvaa senkin myötä, niin vaikea sanoa. Varmaan se, että aletaan ymmärtää toisia paremmin ja sitähän nyt tässä on yritetty koko ihmiskunnan aikana tehdä jotenkin. Niin, no se on ihan täysin totta. Mitäs Anna, tuleeko sulla vielä mieleen yksi selkeä askel, mitä jokainen meistä voi tehdä sitä kohti, että saataisiin tuota keskustelukulttuuria vähän järkevämmäksi? Hetken aikaa pysähtyä siihen, että mitä on laittamassa sinne. Viekö tämä asiaa eteenpäin? Yritänkö mä vaan purkaa jotain omia tuntojani? Miksi mä ylipäätään haluan osallistua tähän keskusteluun? Onko mulla jotain sellaista sanottavaa, joka oikeasti vie tätä eteenpäin, vai haluanko mä vaan lytätä tai jarruttaa jotakuta? Ehkä tällainen ajattelumalli. Kyllä. Ja kuten Soikku mainitsitkin tuossa juuri hyvin, niin varmasti myös tämä kaikkien ymmärtäminen ja kuunteleminen, niin se on se juttu, millä päästään tässä eteenpäin. Tässä kohtaa suuri kiitos teille molemmille, että pääsitte tänne meille vieraaksi. Tämä oli hyvä keskustelu. Ja niin, jatketaan mekin hyvää keskustelua, eikö niin? Kyllä. Kiitos Anna Haverinen ja Soikku. Jatketaan hyviä keskusteluita omilla tahoillamme. Tämä oli Dialogi.